Morjesta vaan kaikille, Jarssi taas täällä ja jännittävät paikat jatkuu. Meiltä on ruoka lopussa, meidän isämme kuoli sen takia, meidän äitimme kuoli myös samana vuonna ihan tyyliin kuin muutama viikkoa ennen meidän isämme. Ja nyt nuoresta Edmundista on tulossa kuningas. Tällä menolla. Okei, säkin kuolit smallpoxiin. Se tuhoa kaikki, se tappaa kaikki hyvät ihmiset, se tuhoa kaikki meidät. Meillä on portti auki näköjään. No nyt se on auki ja näyttää siltä, että se on smallpox on vihdoin poissa. Me selvitään tästä luultavasti. Ja noin. Hienoa, me selvittiin siitä. Edmund the Survivor. Edmund selviytyi. Edmundilla oli myös smallpox, mutta selvisi. Meidän impesili veli puolemme. Tää mun veli, se taitaa, itse asiassa se on mun veli, täysveljeni. Impiselli veljeni. Niin miksi sä oot vielä kuolemassa nälkä? Niin sä oot niin tyhmä, että sä et tajus syödä vai? Se voi olla. Se voi olla. Laitetaan Wessexiin, noin. Joo, mä tiedän. Minä itse. Me ollaan tosi hyviä learning. Diplomatia. Sotilaana me ollaan täydellisen surkeita. Mä luulen, että me ollaan diplomatia siitäkin huolimatta, että me ehkä me ollaan oppineita kuninkaita. Kuka sä oot? Elmund. Okei, no et sä ihan surkea mies on. Joten ehkä sä voit opastaa meitä. Sä taitat olla meidän myös. Jep. Sä olet meidän holhokkimme. Heinä tätät kapinalliset pieksee Essexin kuninkaan Sigeridin. Sun lapsista on kuollut suurella. Kaikki on kuollut niinku Rable. Onko se vesikauhua? Uff. Mistä on saanut vesikauhun sun vaimoltas vai? Kuuliko säkin siihen? Jep. Kaikki on kuollut siihen. Mitä ihmettä. Sinä hullu kuningas olet vielä elossa, sinä joka tapaat poltit sun oman poikas, sä olet edelleen elossa. Meistä on tullut hyvin uskovaisia, meistä tulee uskovaisia. Me ei siedetä mitään muita uskontoja. Eikä varsinkaan mitään pakanoita tai tommosia niinku harhaoppisia. Tarvitaan muutama uusi komentaja. Oswin sekä Egbert. Egbert on meidän hyvä ystävä itse asiassa. Luulen, että me luovutaan Surre Egbertille, jos näyttää nyt siltä, että mun steward skill ei ole tarpeeksi korkea. Egbert, homoseksuaali Egbert. Ja säkin oot vielä kuolemassa. Missä oot oikein? Syömies! Egbert, sä oot hyvä sotilaskomentaja itse asiassa. Pystyis tulemaan paljon parempi kuin meidän. Itse asiassa Oswine on kaikkein paras. Ehkä mä otan Oswine siihen hommaan. Eikö sä? Meillä ei niin, koska se on meidän holhokkimme, niin, tai holhoajamme, minä olen hänen holhokkinsa, niin me ei pystytä siihen puuttumaan. Onks Offa jo kuollut? Ei, Offa vaan painaa menee. Offan tytär kuoli flunssaan. Voitais naida joku Offan tyttäristä ehkä. Sinä? Okei, ne kaikki on jo naitu. Meillä ei nimittäin ole mitään liittolaisia, me voitais miettiä sitä mahdollisuutta, koska nyt tässä vaiheessa peliä kuitenkin alkaa olla jo sen verran ihmisiä kaikkialla, että me voitaisiin miettiä. Ehkä Walesista joku sinun juopon tytär. Mut paljon sulla on sotilaita? 700, se ei oo kauhean paljon. Entä Skotlannista? Teillä on 1000 miestä, sulla on tytär. Kaitrion. Joka on menossa naimisiin. Tää ei oo hyvä juttu. Tämä tyttö näyttää hyvältä. Me liittoudutaan Skotlannin kanssa, kuten mä sanoin, että Skotlanti on minulle mieleinen maa. Tai tommonen, ei se maa varsinaisesti oo, mutta Barracks, Military Training, Levy Size, Carry Size. No, tää tekis hyvää meidän kyllä niin kuin ehkä puolustuksella. Mä luulen, että no, meillä on kyllä sen verran rakentaa toi. Voidaan rakentaa hyvä linnoitus tänne Wessexiin, niin sen jälkeen kaikki mahdolliset
vallottajat pysyy pois, sillä jossain vaiheessa viikingit tulee tänne ja siihen ei välttämättä mennä kovin kauan. Meidän täytyy olla valmiita. Meillä on tosi paljon miehiä, itse 1700 miestä. Ongelma tästä tekee se... Okei, mitä me edellisessä spymasterin... Kaikki on surkeita. Sinä, Egbert, voit toimia siinä hommassa, vaikka sä oot täydellisen surkea. Täydellisen surkea siinä hommassa. Mutta ei auta. Rahaa tulee ku roskaa. Tää on aina mukava, kun pelaa jos tyyli melkein missä vaan muualla, paitsi tuolla idässä, niinku Suomella tai jollain niillä itäisillä alueilla, koska sä saat rahaa tosi helposti. Rahaa niinku tulee. Okei, hyvä. Kaikki on voi ruveta hommiin. Beyondright. Onko se paras mahdollinen siihen hommaan? Ilmeisesti. Sulla taitaa olla... sä olet naimissa... Jonkun... Mä en saa nää lausua tota, että sulla on poikia pari. Beyondright, oi. Sä oot nimennyt sun poikas meidän isän mukaan. Eikö se ollut, Beyondright? Ei... Mä sanoin, että se oli Beyondright. Oo. Mun setäni jo kuoli keuhkosyöpäksi tää oli. Näköjään. Aa, ja mun idiootti veljenikin on kuollut. Hah, miksei sit ilmoitettu missään vais? Se varmaan johtui siitä, että se pösilö ei osannut syödä. Ikävä sanoa tolleen, mutta parempi näin ehkä. Beyondright. Beyondright kuulostaa kyllä hemmetin tutulta nimeltä. Eihän... No, mut ainakin lähellä. Aa, se on sun... Aivan, sä oot nimennyt poikas itses mukaan. No, mietinkin jotain tuttuu siinä. Mistä tulee vähän ujoja. Se ei ole hyvä. Se ei ole hyvä juttu. Meidän hyvä diplomatiataidot kärsii. Sun piti opettaa meistä hyviä miehiä, niinku diligent tai jotain vastaavaa. No me ollaan uskovaisin ehkä ja ujoja, et ehkä niinku... Me pysytellään niinku... Se, ei me lähdetä tolle linjalle, se ei oo kauhean niinku... Uskovaista eikä tommosta... Tota... Muutenkaan hyväksi meille. No niin, nyt on vähän paremmassa kuosissa taas... Wessex, okei... Okay. Asturian nuori kuningas Aurelio, toinen haluu mennä naimisiin mun tyttäreni... Siskoni Helgan kanssa... Asturialla käydään se aika huonosti, ja nyt, niin nytkin, joten ei. Itse loppupeleissä on meille mitään hyötyä. Okei, mitäs tämä nyt on? Helga tosiaan. Susta ei tarvitse tulla soturia. Tosin nämä kaikki kumoo toisensa. Aina mikä on miinuksella on tää. Sä oot hyvä diplomati, jos se on nolla, joten otetaan se. Mitäs meidän... Toinen veljemme, joka on myös meidän seuraajamme. Sä oot vieläkin, säkin syö, poika. Syö. Te nyt vaan kuole. Koska se ei tee hyvää meidän suulle. Meitä on kuitenkin 5 enää jäljellä. Me voidaan rakentaa tännekin ehkä Castle Town. Se tuottaa meille lisää rahaa vaan. Sitten meidän pitää on hyvä ehkä rakentaa myös sairaala. Tuollaisia ikäviä tilanteita varten. Mitä Ranskassa tapahtuu? Siellä on joku kapina meneillään. Jep. Ei kovin iso semmonen. Merovec. Okei, okay, miksi sinä kapinoit? Theodric. Okei, okay, tämä mies. Te haluatte tämän hullun miehen, jolla on Great Pox. Ja puutarhuri ilmeisesti. Ja munkki vielä lisäksi, että sä haluat sen kuninkaaksi vai? No, ihan kuinka vaan. Sehän ei meitä hetkauta sinällään, mutta mä luulen, että munkki ei nyt... No, ehkä se on... Siis, joo, että tietysti meillä on ehkä vähän vääristynyt käsitys siitä, minkälainen munkki on. Että niin kuin nykypäivänähän kaikki, jos näkee munkkeja, niin kuin siis Lidlissä tai luostarissa, no... joo, no niin. Unohdetaan nämä hyvät läpät. Läpät ja mennään itse asiaan. Eli tota, munkkihan on tämmönen hyvin harras mies. Ja tota, tai ainakin semmonen kuva meille tulee. Mikä saattaa olla hieman myös vääristynyt kuva siinä mielessä, että kaikki munkit eivät suinkaan ole sellaisia. Ja kuten olemme saaneet kuulla myös katolisen kirkon toimesta erinäisissä kuoropoikajutuissa. Todiin, joku taas heitti henki. Egbert, mitä sä olet
tapahtui? Oh no. Ekbert kuoli. Mulla oli suuret luottamukset mun ystävän... Mun spymasterit ei pysy mitenkään päin hengissä. Nyt, ja seuraava on sitten niin surkena. Offa ei pidä musta yhtään. No sinä, Wulfgar. Voi voi, meidän suku pienenee. Meitä on näin 4. Jep. Voi voi. Beornmairista olisi sen verran ollut hyötyä, että... Okei. Regency has end. Meistä tuli Mastermind. Theologian. Meillä on pirun oppineita miehiä. Meillä on myös mukavia ihmisiä. Vaikka meillä on uskovaisia, niin meillä on... Ei, ei huono. Sotilastaito on ainoa, missä meillä on surkeita. Me voidaan boostata sitä. Mutta mä luulen taas, että... Me ollaan ehkä enemmän tämmösiä niinkun... me ollaan ehkä enemmän just hallitsijatyylisiä, mutta me ei olla kauheasti niinkun... Tonne... Squadronin... Nope, mä en todellakaan luota siihen. Me ollaan kuitenkin ujoja. Toisaalta me ollaan mukavia ystävällisiä miehiä näin, mutta mä en luota siihen. Totta, me tarvitaan poika. Me tarvitaan lapsia. Niin, me en luota tosiaan. Me ollaan kuitenkin ujoja, mä luulen, että me ei luoteta ihan jokaiseen mahdolliseen tyyppiin. Meidän sotilasmäärä putosi aika radikaalisti, mutta on se silti vielä ihan hyvä. Edmund ei ole ehkä sen sotilaskenraali tai kuningas niinku isänsä. Kuole nyt Offa, mä haluun Kentin. Mä en uskalla tehdä meinaa mitään, koska Offalla on kuitenkin niinku 2000 sotilasta, niin plus sit kaikki nämä muut alueet. Okei, eli nämä kaksi aluetta irtautuu toisesta, eli Middlesex ja Essex. Eli ilmeisesti sinä voitit, Jarl Sigerik. Sinä onnistut voittamaan kuningas Sigerik. Miten? Teillä on sama nimi. Sigerikkien sota ollut jossain vaiheessa, niin... Onnittelut siitä. Hienoa. Liittoudutaan Skotlannin kanssa. Mä en tiedä, onko se liittoutunut myös Cornwallin kanssa. Ei, mutta Cornwall on liittoutunut Mercian kanssa, mikä on huono juttu. Mikä on huono juttu, mutta siinä vaiheessa kun Offa kuolee, niin teidän sopimus on nurin. No me ollaan mukavia ihmisiä ja tälle me ei uskalta ehkä niinku, että maksa. Me maksetaan. Me maksetaan se itse. Don't worry, ei hätää, me hoidetaan tää. Me tarvitaan joku. Joku tähän hommaan. Mä ajattelin mun vaimon, meillä ei oo enää ystäviä eikä ketään. No on Beornride, on hyvä mies. Se on palvelumet tosi hyvin. Se palvelee meidän isää ja isoisää. Ja nyt se palvelee meitä, joten... Mä luulen, että siitä tulee ihan hyvä. Okei, sustakin on tuli... Helga Zellös, eli meillä on uskovaisia kaikki. Ja nyt mä, koska mä oon stressaantunut, niin... No, ehkä sit kun meidän vaimomme tästä hieman kasvaa, niin... Se lasketaan 1+1 meidän taitojen kanssa, niin totta mä luulen, että siinä vaiheessa on kaikki ihan hyvin. Zearl, syö nyt jotain. Ennen kuin kuolet nälkään. No diplomatia on sua varten selvästi. Ehkä me laitetaan sulle opettajaksi. No Beornride voi hoitaa, se on hoitanut ihan hyvin nämä muutkin. Meidän tuleva vaimo on... Ei myöskään kovin taitava. Se on enemmän pelkuri. Sitten se epäilee mahdollisesti kaikkea. Joo, hyvä homma. Ja niin edelleen, mutta... Ei se mitään, pelkuruus ei ole kuitenkaan mikään luonteenpiirre, mikä tarttuu lapsiin. Svegen vihaa mua jostain syystä. Miksi sä vihaat mua? No sä oot vasta... Toisena linjalla, niin... Meitä ei oo muuten itseasiassa kovin paljon, tässä voi käydä vielä huonosti. Jotenkin mä en just uskalla pistää näitä... Veljille anna vahingossakaan mitään alueita, koska jos mä annan, niin sit siinä yleensä käy tosi huonosti, niin nope. Svegeni. Säkin oot hyvä diplomatiassa, joten... etiketti, no joo, sä oot hyvä myös diplomatiassa. Mä en halua opettaa sua, mulla ei oo hirveesti siihen mitään intressejä. Laitetaan joku, joka on...
Oswine, sä voit hoitaa tän homman. Noin. Samalla me saadaan noi tyypit tykkää meistä vähän enemmän. Surrey. Me voidaan rakentaa sinne Castletown. Noin. Me saadaan taas vähän lisää rahaa. Meidän rahaa tulee ovista ja ikkunoista tällä hetkellä aika kiitettäviä määriä. Jos meidän vaimon ja minun yhteenlaskettu stewardship ei riitä pitämään tätä aluetta, niin sitten meidän täytyy pohtia, että kelle se annetaan. Mä en luota mun veljiini niin paljon, että mä antaisin sen niille. Jep, accept. Rahaa, kiitos. Meillä on kuitenkin prestigeään kivasti. Noin, jep, se hoitu sille. Mun vaimostani tuli lopulta... No, fortune builder. No se ei ole mikään ihan huono. Sulla on ihan ok statsit, huomattavasti huonommat kuin mulla, mutta niinku ei se mitään, ei se nyt haittaa. Eli nyt me ei tarvitse pohtia sitä, kelle me annetaan Surrey, mutta me voidaan jatkossa miettiä sitten, yksi vaihtoehto, kelle mä voisin antaa sen, on Oswine. Oswine on kuitenkin hyvä mies. Se on palvellut meitä hyvin. Ja me, ehkä me voitaisiin järjestää sut naimisiin jonkunkaan, Oswine ja Kvenburg. Nyt te saatte tiedäkö lapsia. Hetkinen. Jos meillä on feudal, niin mikä Oswine oli? Republic, no niin. Hieno homma. Sitten meidän täytyy miettiä myös pian Helgalle miestä. Okei, okay. Arbitrary, ambitious, zealous. Sullakin on weak claim. Se on huono juttu siinä mielessä, me ei voida sullekaan antaa mitään maata, koska... No Helga ei oo itseasiassa yhtään huonomman olonen. Voidaan järjestää sut matchlinjaa. Ehkä me mieluummin just silleen, että... Varmistetaan meidän sukua mieluummin kuin että nyt mitään liittolaista haettais. Mutta täällä ei oo oikein mitään hyviä vaihtoehtoja. Kaikki on aika enemmän tai vähemmän huonoja. Pepin! Pepin Carling! Sulla on tosi hyvät statsit kyllä, ei siinä. 21. Okei, okay, Pepin Carling! Se kuulostaa hyvältä ihan vaan sen takia, koska se kuulostaa hyvältä. Eikö se ole sun poikas? Okei. Okay. Hetkinen nyt. Okei, okay, mun vaimo on raskana. Loistavaa. Mutta okei, okay. Middle Frankia. West Frankian Revolt. Eli joku on kuollut nyt. Jotain tapahtunut. Sinä Charles the Evil. Hienoa, sä perit sun... Pepin on myös kuollut. Sitten sun veljes oli alun perin niin... Eikun... niin sä olit alun perin kuningas, sä oot kuollut jo joku aika sitten. Charles the Evil on... no sä oot edelleen kuninkaana, sä oot saksit onnistunut valtaamaan niille. Miks sä oot tehnyt sit Middle Frankian? Ai Karlman on kuollut jo hyvissä ajoin taas. Accidentin. Sulla on pojat Pepin Carling, joka on menossa okei, okay, eli se on Karlmanin poika Pepin. Oi. Meillä olisi hyvä tilaisuus. Mutta Offan pitää vaan kuolla. No, käytetään sitä, mutta me pitää odottaa, että Offa kuolee. No, joo, me liitytään tähän sotaan mukaan, mutta en mä aio tehdä asialle mitään. Tätä kaikki Skottien niin kun, puolella. Mercia ja Cornwall ja... Damn it! Kuka on naimisissa? Sä et oo kenenkään naimisissa. Sä oot kuitenkin tuleva seuraava. Dammit, ehkä mä oltais voitu näyttää Helga tälle pojalle. Damn, no se plääni meni siinä. Mutta meikäläinen kiittää tästä episodista taas kaikkia, että olitte mukana. Muistakaa tykkäillä, kommentoida ja tilata kanavaa. Meikäläinen on edelleen Jarsse. Kaikkien näiden vuosien jälkeen, kaikkien näiden videoiden jälkeen. Meikäläinen on edelleen se ja sama mies. Eli muistakaa palata mukaan ensi kerralla. Nähdään taas. Morjes!